Tervehdys. Ollaan Kiteellä, Tolosenmäessä. Täällä on tämmönen Weckmans Oy, FG-tiehöylät firma. Tänne piha on tupsahtanut tällainen vähän vanhempaa kaliberia oleva tiehöylä. Ja niin kuin näkyy, niin aika paljon on mekaniikkaa ja aika vähän hydrauliikkaa. Siis onko siellä niinku keulille jonkunnäköinen vähän niinku kivikoukku. Ja sit sieltä menee mekaanisesti tanko tuonne hyttiin, jolla sitä saa nostaa ja laskee. Ja sit siellä on myöskin tää tiehöyläosa, niin täysin mekaaninen. Niin menee tankoja tuonne ohjaamon puolelle. Katsotaan tätä itse hökötystä, tälleen niin kuin, hökötys, hieno laite, tälleen vähän kauempaa. Ja kun vertaa niin tuommoiseen normaalikokoiseen perheautoon, niin ei tämä mikään järin suuri ole, mutta eipä ne tietkään silloin hirveän leveitä ollut aikana. Jos kierrätään koko vehkeen ensin ympäri. Mopon rekisterikilpi on ruuvattu tuonne ylös. Tää lukee, että Lokomo Tampere. Kaikki takapyörät jopa vetäviä. Onko se hydraulinen veto? Vai jarru? Hydraulinen jarru ehkä. Mutta vetäviä ne varmaan on kaikki pyörät. Täällä on kauhea tuuli, että varmaan kohisee tosi hyvin. Sit kun tuosta katsoo noita hallintalaitteita, niin kyllä ilmeisesti kuitenkin hydraulipöytä on tässä. Ja sit se muuttuu sen voiman mekaaniseksi tästä eteenpäin. Hyvin kyllä peilaa, mutta lyyssi sohvaa löytyy sieltä ja jos on muuten jonkunnäköinen lämmitin. Polkimet on aika perinteiset niinku traktoreissa. Kaikki on niinku uuden nihkä. Tätä ei ole montaa kuukautta varmaan tässä seisonut, kun kaikki pultin kannat on vielä ihan kirkkaita. Lanausterä ja tuosta näkee noita mekaanisia niveliä. Tuossa on niinku terän kallistus, kyllä. Terän kääntö. Tämä on liejua pihassa. No, siinähän meillä on tarkka. Lokomo Teräskarhu 12. Nyt on kyllä oikein, kun sanotaan, vimpan päälle kunnostettu vehes. Jos on niin oikeastaan ainut tuo terän kallistuskuluman säätö, niin mihin tarvii työkaluja. Kaikki muu on jo sitten niin sisältä hallittavissa. Siitä askel, mutta tekisikö tältä puolta paremmin nuo hallintalaitteet, jos ei se peilaisi niin pahasti. Se peilaa täältäkin. Eli on siellä jonkun näköinen, siellä on elektroniikkaakin tuolla päällä, mutta sinne mä en oikein yllä. Näkisikö noin? Ite mien näe, että tää on mitään lukossa tää viejäs. Mutta plyssipenkki on kyllä vähän niinku linja-auton penkki on tuo plyssipenkki tuolla. Mutta tällainen viejäs löytyi Weckmansin pihasta Kitteeltä.